Seiso rennon ryhdikkäästi pienessä haara-asennossa. Hengitä vapaasti. Tarkista, että paino jakautuu tasaisesti koko jalkapohjille. Pieni jousto polvissa. Selkä ojentuu rennon ryhdikkäästi alaselästä alkaen. Niskan rento ojennus. Leuka vapaana, posket ja otsa vapaina. Olkapäät rennosti, rintakehä auki. Luonnollinen, vapaa hengitys. Laita kädet selän taakse ja taivu varovasti taakse. Taakse on hyvä taipua. Kannattaa olla varovainen. Kädet voivat olla eri tavalla, alaselän tukena. Etsi aina itselle sopiva asento. Leuka rintakehälle. Pyöristä yläselkää. Jousta jaloista. Taivu hitaasti ja rauhallisesti eteen ja alaspäin. Tietoisuus voisi olla selkärangassa, periaatteessa nikama nikamalta taivut alaspäin. Luonnollisesti voit mennä koska tahansa istumaan. Toisille tulee nopeasti huono olo pää alaspäin ja päivät ovat erilaisia. Toimi sen mukaan. Selinmakuulla pieni hetki, etsi hyvä. Mukava asento. Hengitä vapaasti.